Esittelepä itsesi, Jusuf. Tuon Afrikan prinssi. Hän on Afrikan prinssi. Esittele kysy mut, ota mikki. Esittele itsesi, musta barbari. Sä just sanoit mun nimi. Me vähän niinku vaan provosoidaan siihen, ja sit meillä on koko ajan sellainen uhma päällä. Niin ehkä jengi on muokannut se jotenkin gangsterrapiksi. Siis gangsterrap on, siis mä oon saanut sellaisen käsityksen, että jengi niinku puhuu jostain ampumisesta, tappamisesta ja tiiätkö, aseista ja huumeista ja tiiätkö, niinku, mistä me puhutaan? Me puhutaan siitä, että me ollaan mustia, käydään sossus ja revitään salilla ja että me ei tehdä duunia. No okei, se on ehkä Suomen gangsta, että sä oot gangsta, jos sä et käy töissä. Kyllä mä uskon, että jengi on ollut niin nälissään, tiedät sä. Miten se mitataan? Siten, että ne oikeasti jää vielä keikkojen jälkeen repi vielä, tiedät sä, paitaa pois. Revitääkö sulta Jurassic Rockis paitaa pois? Toivottavasti. Jurassic Rockis, revitään paita pois. Mut mikä oli kysymys? Tuleeko se biisi? Katso sä tota kameraa, mä katson tota, mä vastaan siihen. Se biisi tulee siellä. Se paljas pinta, mikä näkyy, niin pitää olla pumpeissa jokainen osa. Eli pohkeet, hauis, ojentaja, olkapäät. Eli duunatkaa näitä lihasryhmiä sekä rintalihakset. Jos on hyvä, että on rintalihakset pumpeissa, näyttää tosi, tosi isolta. Ja sitten tuutte ottaa sen paidan jossain vaiheessa pois, koska täälläkin on ollut erittäin pahtava sää, joten pitää tehdä sellainen vähän, sanotaan, lähes koko kroppa treeni. Että otetaan vatsalihakset tuohon mukaan, niin saadaan nekin sitten vähän niin kuin pintaa. Okei. Okay. Tuli Suomeen banaanivenellä. Joo. Mä etin sitä kaunotarta. Älä puhu selvää suomea, puhu sitä mamua. Missä ikinä hän on? Missä hän on? Hän on kaunis. Hän on kaunis. Hän on lehti. Hän on kuin lehti. Hän ei ole missään paikalla. Ei ole tullut kotiinsa. Missä hän on? Missä blondi vaimo? Mä laitan savumerkki. Mä laitan savumerkki. Tulee tuli iso kokko. Se on ihmeellinen. Se on ihmeellinen. Minä katon monta minuuttia. Sä tulee se perä. Tuleeko blondi vaimo kotissa? Tekee ruokaa kanaunissa ja imetä lapsi ja nukuttaa. Ja jatkuu.